Tervetuloa seuraamaan, kun ammattilainen tekee MX-treena. Meillä kotiin nyt. Meillä ei ole kameramiestä enää. Mistähän sais niinku taas steroideita? Tiedätkö tää tyyppiä? En. Sano vielä kameralle, paljon mulla painoa. 60 kiloa per käsi, eli 120 yhteensä. Näitä hyvin videopelaajaksi. Noniin. Hyvää. No kello on kyllä, ei voi sanoa iltaa enää. No, hyvää yötä kaikille vaan. Kelloa. Okei, ei edes näy. No yksi yöllä joo. Ollaan. Vähän venähti käytetyssä kaupassa jo. Vähän jutskaltiin se, että tulee Esameenkaan juttu sille, niin Jep. höpistiin tehtiin strategiapalaveri. Just niin, vähän venähti. Kyllä. Mut joo, me ollaan nyt täällä Sykkeen niin uudella toimipisteellä Lehmuksella, voidaan vähän kuvata sitä tässä loppuun. Ja tähän alkuun, mitä kameraman nyt itse vähän näytöstä haluaa sitten tehdä ja joudutaan vähän typistämään mun treeniä. Täällä ei ole sitä hyperextensionia, sitä missä nostellaan jalkoja. Selvästi olikin paskasali. No sanotaan näin, että laitevarusteet ei ole, tai varusteet taso ei ole ihan sama kuin siellä training centerillä, mutta mä nyt pystyn tekemään kumminkin sen smittikyykyn, tässä sitten takareidet ja mitähän muut mulla sitten taisi olla, vissiin vatsoja. Et aika yksinkertainen tulee, mutta tossa nyt on tavallaan tämän treenin pohja muutenkin. Ja lähennysloitonuskoneessa, niin niissä on niin pienet pakat ja se tuntuu niin paljon kevyemmälle, että kyllä ei saa sille tapilla. No saa, mutta me ei pitää sitten rahata kyllä se ihan täyteen. Et mä en tiedä, mitähän sille 100 kiloa lisää vai? No varmaan ainakin. No, okay. Mä en tiedä, mitä sille vaijerille käy, että hajoako se koko vehe. Juu. Niin ehkä mä ajattelin, että muita treenaajia ajattelen nyt, että ei sit hajoa mikään laite, niin mä voin tällä kertaa nyt jättää tekemättä, että mä kerkeen kyllä tekemään niitä sitten niinku muullon. Ja tuo smittikyykky nyt kyllä väsyttää niitä lihaksia ja näin, että ei kerta nyt ei haittaa. Ja mitäs muuta? Ai niin, ja tänäänhän kameraman tuossa autossa totesi, että hän voisi osallistua tänään videolle. Ja kuulemma, että jos tulee paskavideo, niin sitten hän ei enää ikinä osallistu, joka ei kyllä siis pidä paikkaansa. Mietuuko näkyy? Minä sanon ihan suoraan, että jos lukemat on normaalia alemmat, tai ei samassa, niin ei hätää, en tuu uudelleen. Ei hätää. Siis, kyllähän se tiedät, että minä olen sellainen tilastomies, minä luotan tilastoihin. Minä en selittele jotenkin sitä mikään muu kuin tilastot puhuu puolestaan. Jos tilastot sanoo, että ne on laskenut, niin se oli paska video ja sitten niitä ei ikinä. Niin kuin huomaa, että kameraman on erittäin moniulotteinen, että tätä katsotaan tosi monesta vinkkelistä, ei vaan yhdestä. Niin kuin huomaat, että ei ole yhtään semmoista mustavalkoista ajattelua nyt. Jos menetetään seuraajia, niin sitten minä en käytä mikkiäkään sanaa. Okei. Sitten kato vaan kameraa ja menisi puhua enää. All right. No niin. Tämähän meni hyvin. Sammuu valot tässä. Tälleen nyt voi tulla esiin vihdoin. Täällä on automaattivalot, mun pitää käydä tästä hakemassa. Niin. Mitäkään hakee valot? Hakee valot ei täältä. Vitsi. On kyllä hyvä sali. Tänne kannattaa kaikkea tulla. Et jos sykkeelle haluatte tulla, niin menkää sinne pääsykkeelle. Ehkä unohdetaan nämä lehmukset ja mitä meillä on. Sataman syke ja lehmussyke ja sitten meillä on, eikö meillä ole Skinnarilla syke? Joo. Eli siellähän me yhteinen kaveri käy itse asiassa. Etunimi tietenkin voi mainita, Samuli käy siellä. Okei. No, se on vaihtanut nyt sinne. Ai jaa. Joo. Vitu pettori. Eli ei nähdä sitäkään enää. Pettori. No, sieltä se laittaa videoita, mä just laittaa. Oo vaan vittu siellä. Joo, mä oon sanonut, ei. Silleen, siinä käy kun hanskat pienenee, niin se on pakko siirtyä vähän tommosille syrjäseudoille. Näytti tosi pienet niissä videoissa. Oli jos vai? katsoi, vittu se oli kutistunut. Huomaa, että on vaihdettu kunnon sykkeeltä pois. Okei. Mutta eikö Samulillahan, eikö sillä ole skidejä? No sittenhän se voi käyttää niiden kanssa samoja vaatteita. Niin voi. No niin, katso, säästää tossakin. Mutta se ajaa Teslallakin, siitähän tiedät aika siimäjä. Niin. Eihän nyt kunnon punarat millään Teslalla jää. Eihän ne nyt millään. Ei vittu mikään. Ei. Kaikki varmaan ajaa sähköautolla tyylissä. Ai joo. Okei. Mut joo, Mut sä teet tänään selkää, tehdään pääliikkeet, katsotaan mitä pystytään nyt silleen. Joo, nyt on vähän pitää miettiä tässä. Siis minulla on yksi hyvä valmentaja täällä, niin myötä itse miettiä mitä. Hyvä, juuri näin. Ja siis ei tässä muuten mitään, mutta silleen, että sanotaan nyt näin, että tietyissä jutuissa, jos voimatasot niin kuin nousee, niin joissain vaan loppuu niin kuin painot kesken. Mutta pystytään nyt näitä perusjuttuja tekemään, mä pystyn ja sä pystyt kyllä tekemään niin kuin noi kaikki. Tuossa kun sulla on selkätreeni, kyllä mäkin pystyin täällä tekemään, mutta aika limitillähän noi oli, kyllä, kun mä oon kerran käynyt tekemään. Mutta mennään sillä ja sitten seuraavat treenit kuvataan
training centerillä ja sitten meillä on se yksi paikka, mihin me ollaan menossa. Mulla tuli tuossa idis, mä kerroin siinä autossa, totta. mutta sitä en mainita nyt. Eikö mennä ensi kerran sinne? Mennään vaan. No joo, miksei. Mennään vaan. Niin, Okei. eiköhän me käydä työtouhuun. Mä teen tästä takareidet yhdellä jalalla ja sä aloitat ylätalia koneesta. Sä voit Joo, en ole näyttää. koskaan tehnyt tommos, niin joo. Niin sä et ole ikinä siis tehnyt. En oo tollaista. Sinun pitää tulla, no itse asiassa nyt on ensimmäistä kertaa, me ollaan sitten yhdessä videolla. Sinun pitää tulla mennä vähän näyttää sitten ohjailee ja No näytäks mä nyt? ihan miten vaan. Selvä. Tuuks me suoraan sinne? Tuu vaan. Ei me Kuvataan katsota. tästä suoraan. Ei tätä nyt tarvitse tästä. Kukas vittu me kameramies on? No en mä tiedä kukaan. Oisit hankkinut tänne jonkun. Se on sun homma. Meillä ei ole kameramiestä enää. Okei. No eihän tässä ole muuta kuin täältä lähtö. Otat semmoisen luontaisen tuntuisen otteen. Mielellään nyt ei semmoista liian kapeeta, jos yrität vetää tonne niin kuin, että kyynärpäät menee sivulle. Tähän käy hanskoihin sitten, kun käsikulma muuttuu Selvä. yli 90. Mä otan tosta kiinni, mä veikkaan, että sulle on aika hyvä kanssa sama. En mielestä. Ja tuolta Okei, anna nyt. rinta pystyssä ja tonne. Ei mitään hätää katsot, emme oikeastaan tarvinnut apua edes. Kyllä meillä jututtiin. Noniin, Pitäis tää penkkiä vähän säätää? Miten tää pitää? säädä vaan, mä en jaksanut Miten säätää tää toimii? Hetkonen. Tässä on joku... tässä on tämmönen kääntömekaniikka. Noin. Katsotaas. Noniin. About näillä ei tarvitsisi neuvoa tosta noin ja... Ammattilaisia otteja. Hyvä. Sitten kun siellä pysyt, eli nostat vaan rintaa, etkä nojale taakse. Niin. Noin. Hyvä. Okei. Joo, Se on ei- siinä. Joo, kyllä tulee tapit täyteen minulla. Me otan kyllä nää pikkulevyt pois täältä. Kyllä mä otan näitä miesten levyä suoraan. Niin. Joo. Niin, eli kameramanilla oli vitoset, niin nyt se vaihtoi kymppeihin. Joo, eli me on nyt ottanut haltuun Kristian oikeat kameramies. Mehän nyt sinne siitä. Älä Hei, kannattaa tälle toiselle puolelle varmaan kans vaihtaa. Ei tuli sama levy. Mut mä autan nyt sua tässä, että mistä se tästä lähtee. Että tää on nyt kumminkin sun ensi esiintyminen virallisesti tällä videolla. Niin. Tän mistä on suoraan, että älkää oottako multa yhtään mitään. Me on tietokoneen nörtti, me pelaa videopelejä. Me en oikeastaan edes tykkää treenata, miten sitä vittuukaan. Hyvä herrasväki, tää on sit se vaihe, niinku se tyypillinen vaihe, kun aloitetaan, niinku keksitään, että ei haluta selittää, vaan haukutaan vaan itsensä pystyyn, että ei osaa mitään. Niin... Ei minulla ole mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. Juu. Me tykkään vaan videopeleistä ja nyt ei oikein nää hommat kiinnosta. No niin. Joo. Laitetaan sulle vähän tähän nyt semmoista, että saat vähän tuntumaan. Niin. Okei. Okei. Niin ihmisetkin näkee tuossa kameralla, kun sun itseluottamus pikkuhiljaa sortuu pala palalta. Minun pitää hakea mun vetoremmit. Ota multa tosta. Ei muuta omat. Okei. Joo. Ne versat vaan vetoremmit. Mulla on versat. Mehän katkaise kamera. Okei. Mä menen. Joo, vittu kun meillä kameramies käy enää. Mutta- Lämmittelet vielä? Joo, mä teen tällä ja mä en itse asiassa, ei mulla ole kyllä yhtään mitään hajua, että paljon tähän voi laittaa, mutta 20 toistoa mä aion tehdä, niin Okei. katsotaan mitä tää painaa. 20 katsotaan. nyt ei painanut mitään, joka oli ihan tietenkin hyvä, kun se oli ensimmäinen levy. Joo, katsotaan. Pitää vähän miettiä näitä kuvakulmia. Kaikki haluaa tietenkin nähdä täältä päin, ainakin naiset. Niin just. Eiks haluakin? Tietenkin. Joo. Mitäs sä? No minä vähän kokeilemaan tonne. Niin. Mä uskoisin, mulla on semmoinen veikkaus, että me laitetaan tohon per käsi, niin sulle 100. Ei vienoihin mun selkä. Ei vitussa mene. No totta kai. Kyllähän se muista kuin heikka selkä mulla on. No ei oo kauaa. Okei. No mennäänkö? Sinne niin. Okei, no ota Eikä siitä. me nyt mitään ilmaa Ota siitä nostella. No mä otan. Ota muu. Missä mä laitan muu? Joo. Ei tosta tuu mitään. Vittu mikä lihapää kameratakaan. Mä sanon, että tosta ei tuu käsi tärisee niin kovin ja kuvakulma on liian alhaalla ja ihan liian kaukana. Valotus on huono. Onks kiva kuvata? On. Oikeesti? On. No vaihdetaan tälleen ihan Juu. loppuun asti. Joo, kyllä. Okei. Sä oot siis varsinkin, kun Selvä. sä oot jo ollut tähän alkuun niin kuin ihan helvetin positiivinen kaikki puolin, niin siis sä oot varmaan siis sä oot loistava kuvattava. On vai? Otot. No se on ihan kiva juttu. Otot. No, sun pitäisi ohjastaa koko ajan. Joo. Okei. Joo, eli nyt Tää minä lämmittelin vähän peukku lämmin. perseeseen nyt ja Okei. hyvä. Just toi, tosi hyvä. Vähän nosta vielä rintaa enemmän pystyy, eli tavallaan Ei mulla ole mitään rintaa. Mitä on. No sit nännejä, ne sulla varmaan on. Vai onks nekin kadonnut viikonlopun aika johonkin? Oh. Hyvä. Tosi hyvä. Okei, tää on hyvä laite. Joo, ja se, Ei mä mene sinne ykkössykkele enää. Tää on oikeesti tosi hyvä. mut se, meinasin sanoa tähän, että se minkä takia se tuntuu hyvin selässä, kun sä teet hyvin. Okei, Siinä hyvin menee kyllä, ei voi sitä Tietokoneen kieltää. nörtti. Niin.
Eli tämmönen testisarjaksi, niin Joo. onko hyvä paino? Liian kevyt. 10 No, lisää. siis tässä on aina se, että kun mä oon ehkä kumminkin vähän huonompi vielä niissä pidemmissä sarjoissa omasta mielestäni. Joo. Ja aina 10 menee kaikki tosi hyvin. Melkein voi laittaa Niin. mitä vaan. Mutta sitten kun pitäisi tehdä se 20, niin katsotaan. Niitä voisi olla hyvä. No ei, mutta laitetaan vaan se. Laita se 10. Kato, mihinkin laitoin. Minullekin kävi sellainen vahinko tossa, että valmentaja sanoi, että laita vähän vähemmän. Mutta laitoin vahingossa vähän liikaa tonne. Enkäs laittanutkin. Sun vanhemmillekin kävi 34 vuotta sitten pieni vahinko. Tosi Tolle ei voisi nauraa, kun toi oli suoraan sitä vitsikirjasta. Käytetyin vitsi, mitä löytyy koko Joo. Musta oli aika hyvä poiminta kyllä. Niin käytiin ala-asteelta vitsiä jo. Ala-aste. Ala-aste Oot sä käytiin. käynyt edes ala-aste? Totakin me käytiin. Ei hui. Totakin vitsiä me käyttänyt. Okei. Alright. Käy sä tekee. Meidän käy tekee. Tussi kuvaa. No niin, oot sä valmis? En minä jaksa treenaa. Mennään kotiin nyt. Jumalauta, nyt kuule hei. Joo. Nyt puita uuniin. No niin. Silleen, että kypärät. On nyt kameramies hiljaa, kun minä näytän. Okei. Ensin 120 kiloa tuosta noin perustietokone nörttiin. Ei voi minkään. No niin. Kristian sanoi, että laita 110 vai 100 vai mitä sanoit? Niin 110 ja 100. Sitten Laitoin 120. Kristian kävi tuolla vessassa ja laitoin 120. Niin. Aika kova äijä itse asiassa. Tietenkin. Tietenkin nyt pitäisi suorittaa, se pitäisi liikkuakin johonkin. Joo. Joo. Onks hyvä, jos liikkuu? On. Kymppi. Okei, no niin. No niin. Nyt kun on haukuttu itsensä, niin nyt voidaan Oikeesti, lähtee. tämä ei liiku ollenkaan, tämähän on nolo juttu. No, Eikö tää tulee tänne kauan videolle. Oletko minä leikkaa nämä videot? Sä leikkaat tätä pois. Ei jumala, nyt minä laitoin vähän liikaa. Otetaan pois. Anna mennä nyt. Ei vitsi. Nyt hei. Okei. Vittu paska valuu lahkeesta. Joo. Hyvä. No niin. Yes. 3. Anna mennä nyt. 4. 5. No niin. Ja come on. 6. No niin, vielä. 7. No niin, vielä. Come on. No niin. Okei. Joo, eli siinä oli oikeesti 10 liikaa, se oli oikeessa. No mä mietin, että 100 Joo. ja 110, että siihen 10, mutta se oli hyvä sarja. Se oli hyvä sarja. Mistähän sais niinku taas steroideita, että tiedätkö ketään tyyppiä? Ei mitään hajua. Jos... Ei oli niin, hei, vitsi kun Kristian tietäisi nyt jonkun. Tiedätkö, tunnet Ei siis mitään hajua, mä en oo kuullutkaan sellaisesta. Joo, jotain treeniä tai jotain, että jos löytyisi joltain, niin Joo. pitää kysellä, että sitten tietäisi jonkun. Ai 8 vilja puuroa. Juu. Joo, mä oon siis kumminkin itse vegaani ja mä en käytä mitään tuollaista. Mä en tiedä näistä. Teekö me toista vaikka yksi vaan? Yksi on hyvä. Okei. Vai tuntuuko susta siltä, että pitäisi tehdä toinen? Ei. All right. Okei. No niin, lihat. 60 kiloa, en tiedä mitä tää painaa tyhjänä, ihan sama. Joo, ei me lasketa sellaista. Ei me semmoista lasketa. Joo. Mut katsotaan, jos saataisiin 20. Okei, Otetaan vaan. sitten kun rock'n'roll vaan. Joo. Helposti. All right. Oho. Okei. 21. Tuliko? Joo. Ei hitto, onpa hyvä. Okei. Nice. Se oli vähän, kun tuossa tekee ja tuolla laittaa vähän efforttia, niin tää vähän ehkä, kun se välin nousi ilmaan, niin se, Mikä nousi? mulla nousi, tää irto Niin se niin kovin vähän potkasit. niin, se Joo. vähän liikahti, mutta Okei. ei haittaa. Eli liian voimakas. No siinä jossain vaiheessa ehkä painoin näin. okei. Selvä. Mut eiköhän me jatketa sit sulle lämpää tohon ja Ai niin totta, joo, minullakin jatkuu treeniminen, joo. sit mulla toinen jalka ja sit mä siirryn Smithiin lämmittelee ja siinä vaiheessa saat jo tekee taka-olkapäät ja Joo. sit me tehdään sulle pari
Mitä vittua? Hanskaliikettä. Eikö niin totta? Ja niin pitääkin tää. Ja meinasin, että voitais kärsiä. Hitto, onks toi hyvä? Voinko me tehdä tonne? Voit. Ai harmi, näyttää Mutta ei se kivalta. niin hyvä ole kyllä kuin normiskotti Ai lähellä. ja nemmistä. Mut voit sä tehdä sen. Okei, näyttää kivalta. Mä meinasin, että laitettaisiin sut tekemään vielä forkkuja, mutta ehkä me tänään vielä säästetään. Ei vittu, ei millään. Kello on niin paljon, ei millään heittämään. Mutta jollain videolla paljastetaan, että miten se kääntyy miten se summopool liikkuu. No joskus. katsotaan, tiedä vaikka. Joo. Tiedän vaikka, kyllä se näyttää se. Laitetaan nyt, kun se päässyt, kato vauhtiin. Ei, mutta niin kuin sanoin, se pitää muistaa, että jos Kotona, kun sä leikkailet näitä videot, sä oot jumakauta, mä näytän hyvälle. Juu, no nyt näytä hyvälle. Pidetään tälleen, niin minä näytän tosi hyvälle. Joo. Niin tää oli just se, jota oli naurattanut se meidän, että yöllä voidaan mennä huimaradalle. Niin oli, se oli kyllä hauska. Kyllä. No, tää onkin hauska pätkä, Kyllä. mitä ei näe. Pelkästään kuuluu vaan. Tää on oikeesti hyvä. Ei vittu, kiinni jäi. No niin. Venytäs mehän näin. No pidä silleen, niin kuin, että voit venyttää, mutta pidä silleen, niin kuin, että selkä suorana. Just noin. Nyt on hyvä. Vähän olepa. Onks hyvä? Tuntuuko, että on semmonen luontainen, ei väännä ranteet? Mut ei tohon kyllä mene 60 per puoli. Ei helvetis mene. Ei se liiku. Mitäs nyt sit vastaat? No kyllä. Ei mene! No pakko. Ei varmaan mene. Me veikkaat se 40. Älä nyt jauha paskaa. Siis sä puhut itsestäsi, kun joku helvetin 12-vuotinen tyttö, kuka aloitti salin ekaa kertaa. Mitä sä oot tuolla kameralla? Siekään et jaksa 40 puoli. Et jaksa millään. Älä leikkaa pois. Ei me katsota tätä. Katsotaan jakson mä. Joo, eli tänään meillä on... Katsotaan mitä. Kuva vaan tänne. Nyt se alkaa pelleen. Vetää yhden sormella. Arvasin. Vittu mikä pelle. Ei jumma. Oho, mitäs siinä kävi? No ne oli ne pyörättääkö? bisset, mitkä juonteita saamassa. Juu. Okei. Mutta No siis niin. mun on pakko sanoa, että Mitä? teknillisesti ja kaikkeen mitä me ollaan sunkaan tehty, niin sä oikeesti teet tosi hyvin. Joo. Sä vaan aina sanot, että sä et osaa. Aika iso hanska. Onpas muuten hyvä. Tästä tulikin thumbnaili. Mitä helvettiä. Joo. Surullista, että sä yllätyit noin paljon siitä asiasta. Mennään sitä. Ei vittu, onpa vaikea. Pari katsoa. Okei. Boom. Monta. Saman verran. 21. Joo, No niin. saman verran. No sehän meni hyvin. Se meni hyvin. Hyvä. Että. Ja vaikka se nyt ehkä sit näyttää tommoselta, että siinä on vauhtia ja näin, mutta koko ajan tuntuma ja hermotus sen lihaksen. Juu. Et ei mitään. Silleen, että nyitään vaan. Okei. Okei. No niin. Onks kamera hyvin? Mieti, ei mitään. Siis en mä sille voi mitään, että sä näytät ihan perseelle. Mutta tää kamera on kyllä hyvin. Okei. Aika jännä juttu. Okei. Joo, ei kyllä enempää. Tää on mun sarja. Ei käy. Ihan oikeesti tonne. Huomaatteko te, jätkä juttelee, kun pitää sitä samaa aikaa? Ei, mut katsopa. No eihän tuo paina mitään. No ei siihen, jos 20, ei se liiku, jos laittaa. Eihän me No nyt, siitä tulet auttaa sitten. totta kai. No, no sit Mutta mä- ei kai me mitään pölyä tänne tultu. No voisi, me voi sanoa, että siinä käy samalla kuin tossa. No ei sekä haittaa. Mieti, että jos tää on kakkosliikkeellä vielä. Joo. No haluatko sä laittaa itse vähemmän? Ei, Mun mielestä oli aika, että sä olisit ollut ihan kuin jollain Karibian lomalla. Oikeesti oli. Se kun soutelit vaan. Okei. Sit juttelet, selität samaan aikaan, pitelet painoa ilmalla ja puhut sinne kameralle. Ai voi kun painaa ihan hirveästi. Siis se on paras esimerkki, kun joku tekee jonkun hakkyykyn tai jonkun tosi HC-liikkeen ja sit se sanoo siinä jossain, joo ei mene ja se tulee samaan aikaan ylös. Joo, silleen, että okei, just. Ei mene, selvä. Ei mene. Miten se sellainen? En tiedä. Mikä siinä on? En minä tiedä mikä siinä on. Se vahinkoja sattuu.
On se kyllä hauska näköinen, kun se on siellä. Eikö se ole? Onko se vähän outoa? Joo. Tää itse asiassa En ole ikinä noin iso kameramiestä. En ole koskaan nähnyt. No, mutta tiedätkö, siis mä oon vegaania, tiedätkö, niin se ei vaikuta. Se on ne vegaani on se, tiedätkö, juttu nykyään. Jep. Joo. No, tässä joudutaan tekemään sellainen, että joudut tulla tänne näin. Mä tuun kyllä. Okei, oliko se niinku ylhäältä? Soitis meni... Ei sä saa siis monissa reineissä huomannut, kun mä oon kussut sun juomapulloikin. En olekaan. Niin hyvin lipitot vaan. Joo. Eikö tästä ollut kiinni? Oliko se niin? Kyllä. Kyllähän kusipää kusen tunnistaa. Että se selvä. Joo. Oletko valmis nyt? Sano vielä kameralle, paljon mulla painoa. 60 kiloa per käsi, eli 120 yhteensä. Aika hyvin videopelaajaksi. No niin. Kyllä. No niin, hyvä. Joo. Yes. No niin, 1. Todella hyvä. 2. 3. 4. Hyvä tekniikkaa, mä näen peilistä. 5. Mennä nytte. No niin. Anna mennä nytte. Hyvä. Oma oli vieläkin. No vieläkin. No niin. Come on. No niin. Pari vielä. Yes. 1 vielä. No nyt. Oi. Come on. Mut hei. Eikö se ollut hyvä? Kun vähän siirrettiin sitä otetta. On paljon parempi, ja nyt joo. jos joku sanoi, että joo, otettiin ylempää kiinni, mutta me siirrettiin penkkiä. Penkki ylös. Ja... Ihan vaan sen takia, että kameraman saa jalat tonne paremmin. Joo. Kumminkin aika pitkä äijä kyseessä, niin sit on ihan hyvä ottaa. En mä ole 195 senttiä pitkä. Mä just niinku... Hitto sä tarvit levyä sinne paljon. No mä ajattelin, että mä 5 levyllä teen, mutta tämähän on vielä semmonen, kun palataan niin sanotusti arkeen, niin tämähän on vielä siis kevyt kyykky. Joo. Siitä muuten tulee varmaan hyvää kuvaa, kun ei ole valoja. No, hienot maisemat. Kimpise, eikö siinä ole Kimpisen yläasteen lukio? Kyllä. Joo, mä oon ollut siellä koulussa. Oot vai? Joo. Okei. Okay. Ja tossa rakennuksessa nyt puukotettiin. Okei. Tossa tuolla mies saa puukosta. Okei. Siellä on varmaan vieläkin mun veret seinällä. Okei. Tuleeko tääkin niinku videolla? Tulee. Miksi ei tulisi? No ei. Oliko toi hyvin huono juttu? Ei, kun mä ajattelin, että haluatko sä kertoa, mutta jos sä haluat. Joo, ei mitään. Tuolla Ei mitään. Joo. Aha. Tällainen käydä. Se vaan tuli niin puskis, kun sä ja sanoi se silleen, niin mä ajattelin, että onko tää nyt niinku videosettiä vai eikö tää? Ihan videolla meni nyt. Joo. No niin, no ei se mitään. Eli ihan tämmönen perusjuttu tuolla, mutta kotiin murhata ja ei mitään sen kummempaa. Ihan tämmönen perusjuttu. No niin. Peruskoulupäivä. Kaveri tuli puukokaan ja pisti puukkoa vähän tuonne. No niin, just. No niin. Eli ihan. Sellaista se on koulussa välillä. Day in the office. Niin sellaista se on. Peruskoulupäivää. Joo, peruskoulupäivä. Joo. Mikä sun heikkous on? Tällä asialla. Niin kuin podaksen suhteen, onko sulla mitään semmoista heikkoutta? Mikä sun heikkous on? Heikkous. Niin, että kaikilla osa-alueilla voi olla hyvä. Mikä sun heikkous? No siis, Mikä tässä on vaikeet sulle? no sanotaan näin, että kun nyt mitä mä oon nähnyt niin kuin silleen, että kun tässä on kumminkin jonkun verran ollut politiikkaa silleen, niin kuin vuosien saatossa, kun ihmiset tekee päätöksiä. Pakko tarkentaa, onko Suomen puolella myös? No mun mielestä on. Okei. Mun mielestä Joo. on. Enkä nyt nosta mitään nimiä, enkä näin. Eikö se ollut Mr. Olympias varsinkin? No kyllä siellä mun mielestä on ollut. En mä ole samaa mieltä esimerkiksi kaikista olympiapäätöksistä lähellekään. Mä pystyn ne niinku perusteleekin ihan vuosien saatossa. Jopa omien semmoisten niinku favorittien kohdalla. Aivan. Mut se, että sanotaan näin, että kun mulla kumminkin takaraivos on se, että mä oon täältä Suomesta eikä ole niin paljon nimeä verrattuna johonkin joku vaikka jenkkiin kukaan kisannut. Ja silleen, että jos mä olisin niinku pikkasen parempi kuin se, niin mulla on semmoinen fiilis, että se voi todennäköisesti mennä niin, että mä en sitä voita sillä. Niin. Ja mä oon semmoinen tosi raadollisen, tai niinku tosi raaka niinku itselleen, että jos mä häviin jollekin silleen ihan suoraan, niin mä en selitä sitä millään, vaan mä olin paska. Jep. Tai mä olin paskempi kuin se. Aivan. Mutta mä oon myös sit tosi raaka silleen, että jos mä tiedän, että jos mä oon jotain parempi, niin mä en niinku hyväksy sitä, että mä sit häviäisin sille. Et vaikka mä olin parempi, koska sieltä tehdään aina kova duuni, niin ainut mikä silleen, missä mun pitää pidätellä itteeni on, että mä en kertoa sitä niille tuomareille, mitä mieltä mä oon siitä tuomaroinnista. Että se ei tee kyllä yhtään hyvää sitä ainakaan. Ja varmaankin sitten se, että ehkä siis joskus mitä mä nyt tässä tasapainottelen on se, että kumpaa sarjaa sitten Classic Physicoon mä haluaisin mennä kilpailemaan sinne ihan sen lääkehomman takia, mutta sitten katsotaan, että mahuuks mä sinne. Et en mä nyt tarkoita sinne, että mä nyt olisin jotenkin
hirveän yli iso sinne, mutta silleen pituussuhde painoon, niin kyllä se aika tiukilla nyt jo on. Tai että silleen, että kyllä mä joudun sinne niinku vejättämään, varsinkin amatööri siihen painosarjaan. Ja sitten ehkä se, että kyllä munkin täytyy välillä siis ihan itselleni niinku malttaa, että mä haluaisin reenata enemmän, mutta mä tiedän, että ei kannata. Että tälleen mulla tulee koko ajan hyviä treenejä, kun mä muistan levätä nyt tämän tietyn määrän. Että se on sellainen, ja no jokainenhan käyttää tätä termiä aina, että mä oon niin raaka itselle ja näin, että joo, mun mielestä se kuuluu ja pitääkin olla urheilua, pitää olla tosi raaka itselleen, mutta sitten se, että musta vaan tuntuu, että mulla menee välillä yli hilseen, kun mä katson aina meidän videot ja sitten jos mä katson jotain tekniikkavirheitä, mitä mäkin teen jonkun suorituksen aikana, niin mulla tulee semmoinen fiilis, että ei hyväksytä, että tuokin paino pitää tehdä uusiksi. Vaikka se siis... Siis näet sinä usein näiltäkin videolta? Kyllä mä katon meidän videoista, siksi mä katon ne aina läpi, että varsinkin ne, että mä näen sen oman sarjan, miten mä oon tehnyt, mutta se, että musta tuntuu, että se menee mulla välillä ihan yli hilseen. Että se menee niinku liian yli, että sitä ei edes pysty korjata. Aha. Kun se on niin semmoinen marginaalinen juttu, että jos sai työnnös, vähän saattoi joku kyynärpää pikkasen liikkuu johonkin, niin heti, no niin se vasen kyynär, miksi sä teet tolleen, niin menee tällaiseksi se touhu. Mutta sitten mä tajuin, että hei, no niin, että ehkä tommonen pieni senttien siirto nyt ei haittaa. Juu. Et näin, mutta siinä varmasti on, että ei ole nyt siis niinku mitään semmosia muita heikkouksia. Et ainut juttu nyt on ollut se, että se no sanotaan näin, että mä oon ottanut aikaa sille, että mä oon testannut ruokavalioita, makroja, mitkä on hyvät mulle, mitkä oikeasti toimii silleen niin kuin alemmillekin kaloreilla ja näin. Siinä on nyt mennyt aikaa, sen takia tässä on vähän kaikennäköiset jutut viivästynyt ja sitten tietenkin toi rintaongelma, mikä tohon nyt tuli, niin se on myös syönyt oman aikansa. Mutta sanotaan, että nyt on kaikki silleen tosi hyvin ja nyt pidetään näin, että sen takia tässä tullaan pidempään tekemään näitä pidempiä sarjoja. Ja katsotaan, jos menee kaikki hyvin, niin tarviiko niitä edes nostaa ollenkaan sinne, koska sitten ne kuormatkin sitten samalla nousis. Tai niin kuin nousis ylöspäin. Mutta katsotaan, who knows. Mutta siis ideologisesti mä vaan tykkään siitä, että vedetään sarjat limitille. Siitä mä tykkään. Se on niinku musta siistiä ja siksi mä tykkään tästä treenaamisesta. Ja muutenkin, ja sä tiedät, että mä oon ollut urheilumies henkeä ja vereen nuoresta asti, niin se semmonen, en mä osaisi treenata muulla tyylillä ja musta tää toimiikin kaikista parhaiten. Tänään tietenkin tässä kyykys nyt sitten, niin nyt kun mennään pikkuhiljaa ylöspäin ja multa puuttuu kympiniltä tulee, muista kun mä puhuin tulee ne rautatapit, niin sitten kun ne tulee, niin sitten on vielä paljon turvallisempaa, että saadaan kädet ja toi kääntymä saa suorittaa sen itse, niin sitten niin tämä homma toimii vielä paljon paremmin, niin sen takia tässä nyt loukkaantumisen jälkeen mä oon pikkasen tätäkin rauhassa nostanut, koska mä en pystynyt tätäkään tekemään, kun mun pitää aina ottaa käsi joku juttu, niin kun mä vedän sitä näin, niin sitä rintaa ei saanut yhtään jännittää, niin mä en oikeastaan voinut mitään tällaistakaan tehdä, niin nääkin on aloitettava silleen, niin kuin, että selkä ja kaikki polvet ja kaikki nivelet tottuu tähänkin sitten taas hyvin. Mutta en mä tiedä, siinä on mun omasta mielestään semmosia heikkouksia. En mä tiedä, onko se heikkoutta, tai se mun mielestä heikkous on, että sä uskallat nousta tai sanoo joillekin henkilöille, jos joku menee väärin. Ja sitten myös, että kun joku menee oikein. Se mun mielestä mikään heikkous on, mutta sanotaan näin, että siitä voi ainakin jos sä menet tuomareille mölisemään, niin ne kun kumminkin on päätösvallassa ja niitä samoja tuomareita sitten on varmaan istuu muissakin kisoissa, niin se voi olla niin kuin säkin tiedät ihmisluonteen, että kun sä meet niille sanomaan ja arvostelee, niin joku saattaa sitten ottaa vähän itseään. Näin se. No niin, tähän alkaa ihan eri tavalla, kun säijä on siellä vuorotelleen. No niin, kameramies, tervetuloa seuraamaan, kun ammattilainen tekee skottihaus koneessa, hanskoja ja 30 kiloa painoja ja näin poispäin. Näin poispäin, okei. Okay. Ei vaan itse asiassa, hei, tästä tulee myös, me ollaan puhuttu, tästä tulee hyvä vuosi, tästä tulee myös kameramänkin, tulee tänä vuonna olemaan hirveä siskus. Siskus? Niin. Käykö me tekee nyt? Käydään nyt tekemään. Okei. Eli, mutta katohan nyt, jos se on sit liian kevyt sulle, mitä sä... Okay. Ja muista hei, mistä puhuttiin se, että saatto, muistat, mistä mä puhuin viimeksi. Juu. Anna mennä vaan.
Yes. Joo, ei ole liian kevyt. Hyvä. Hyvä. No mennä vaan. Come on, kaasuun ja voimaa nytte. Hyvä. No niin. 7, anna tulla nyt, ei varmasti tuu vielä täällä. Se 8 pitää tulla, sit tuun. No niin, hyvä. Mene. Väännä. No niin. Anna tulla nyt. Tule. Älä petä ranteesta. No niin, mene. No niin, come on. Ja sieltä. No niin, yksi vielä. 12 pois. No niin, ja sieltä. Hyvä. Noi. Ai saatana. Jes, se oli loistava sarja. Esitin vaan, ettei jaksa. Olipas kovaa. Eikö se Aika ollut? hyvä laite. Joo, Häh? mutta huom, sä teit hyvin. Teinkö? Ja sit sä, muistatko mä sanoin sulle, että sun meinas vähän ranteet lähtee. Menikö vähän? Mutta sä korjasit. Okei, sä hyvä. Sä et antanut pettää. Joo, antakaa arvosana sinne chattiin. Joo. Monesti siis kameramanilla mä sanon, kun se tekee hauiksi, niin kun se rupeaa hyytyä, niin silloin nohtuu ranteet, se käy tälleen. Ja nyt se piti ne suorana. Tosi hyvä tuntunee. Joo. Kuinka isot hanskat, mulla on 55 senttiä nyt. No kyllä jotain 6-4 se rupeaa olemaan tossa. Joo. Mikä ottaa paija pois nyt? Käy. Miksi nauroit? Mitä vittua? Ei kun mä nauroin, että se tuli tuolta yhtäkkiä sen 6-4 jälkeen, joo mä ottaa paijan pois. Ihan kuin niinku äijä oli silleen, että pitääkö vähän tarkistaa, että onko se nyt 6-4. Ja action. Alright. Eli 35 kiloa tosta. Joo. Joo, ei vittu onnekaan painavat. Onks hyvä kuvakulma? On. Joo. Näytäs miisolta. No totta kai. Lihavalta. Et näytä siis veistokselle. Leivokselle. Yes. No menee kevyesti. 7. 8. 9. Helppoa. Ihan liian pienet. 10. 11. 12. Ei panna mitään. 13. Anna mennä vaan. 14. Helposti menee. 15. Hyvä. 16. 17. Sitten heilutat sieltä 3 vielä. 18. No niin. 19. Ja 1 vielä. Heiluta. 2. Hyvä. Come on. Se oli hyvä. No niin. Menikö ne sinne? Meni. No niin. Moro. No niin. Ei jummaa. Kameraman Nyt pelottaa enemmän tää oikeesti. Nyt on oikeesti tossa, kun pitää ottaa hanskat käteen. Tää on niin jäykkä vääntää. Joo, no ei sitä, ja mä en saa tätä väännettyä, kun mä otan näistä kahvoista kiinni. Eli mikä on nyt sun varavaihtoehto, jos hommat menee vittuiksi niin saakkaasti? No mä tuun sitä apua. Voit sä tulla mukaan sieltä? Kyllä mä saan vielä tällä painolla tulla. Tää on kumminkin nyt vielä noustaa siellä sarjapainoihin pikkuhiljaa. Joo. Niin ei oo hätää. No, eikä siinä. Syke on 300. Juu. Joo. No niin, suoralla sillä smittikyykkyä. Eli mun se tulee. No 10 mä näyttäisi aina teen niitä. Selvä. Otetaan sitä pois. Oh! Otetaan stoppi. Okei. Oi. Oli kyllä aika kevyt. Oliko? Oli tosi kevyt. Nyt sit teekö ton yhden? Joo, tää on hyvä. Joo. Koska mä haluan ajaa sitä sisään. Nyt seuraavaan reeniin sit 10 lisää. Ja... Tiedätkö mitä hän nopea yhden? Siis minähän mulla on tosi vahvat jalat. Joo. Kyllä minä voin lämmitellä tällä. Okei. Mitä sä teet, pystäriin? Juu. Joo, tosi kevyt kyllä. Okei. Mitäs nyt tee? No nyt kun ei oikein kaikki ne vehkeet, mitä Ai niin totta. tarvitsisi tässä, että periaatteessa vatsoi loppuu. Mä oon kyllä aika varma siitä, että
Valitettavasti. Et sä et tee vatsaa loppuun. En mitä nää tee. Tähän väliin pakko vielä kysyä, ootko sä pelaillut nyt pelejä? Joo. Mitä sä pelannut nyt? Just pelasin sen Far Cry Primarin läpi. Pelasit? Joo. Okei, anna nopea. Älä liikaa puhu siitä, semmonen nopea arvosana 0-10 paljon. Pelasin vaikeammalla sen. Joo, luonnollisesti. Totta kai. Ei tää mitään vitun nynnyjöllä. Kyllä, no siis. Siisti ympäristö. Mun mielestä ihan hyvä story. Tietenkin noudattaa sitä Far Cry, kun ollaan puhuttu aika samaa kaavaa. Joo. Ja oli kiva, että siihen oli yritetty, ainakin ilmeisesti mun käsittääkseni pistetty sitä kieltä, mitä ne puhuu silloin. Mun käsittääkseni se menee näin, että se on sitä. Ja sit oli siisti kouluttaa niitä eläimiä ja saada niitä kaveriksi siihen hyökkäykseen ja tälleen. Mut siis onhan se sellaista, että kun sitä vaan pelaa, niin pääsee aika hyvin sit niinku silleen. Et siis tarkoitan siis sitä, että ei oo niinku vaikeampia pelejä. No, paljon 1-10. 1-10, no. No, ehkä se kun se on semmonen, mä tykkäsin siitä alkukantaisesta hommasta, niistä kaikista kepeistä ja sappelihammastiikereistä, niin Mä antaisin 7. Mut mikä sun seuraava peli on? No. Ei vitsi, jos sä nyt vastaat väärin, kun tää on vähän tämmönen, että pitäisi alkaa pikkuhiljaa puhua tietyistä peleistä. Mä olin vittu kyllästyneen vauvoja pelejä, mitä pelaat. Siellä olisi niitä oikeat pelejäkin. Paitsi siis kameraman hän itekään pelaa sitä Jedi Survivoria. Ei se, älä puhu siitä. Ei ketään kukaan halua enää kuulla. Jengi tietää, miksi sitä ei ole pelattu. No, ei kun siinä voit mennä katsomaan listoon, se ei kuulu edes top 10 vaikeimmista. Ei, no ei se itse asiassa kyllä kuulu. Koska tästä oli just tulossa se, kun siellä on edelleen se Elden Ring ja Sekiro syllä. No, mun pitää hommata se Elden. Ota se Elden Ring jo seuraavaksi. Okei. Joo, se on, ai hittoa. Sitten meikä ei tarvitse puhua punttijuttuja pelkästään. Hitto se on hyvä peli. Mut hei, tehdäänkö mulle vähän vatsoja ja lähdetään sitten täältä. No mien tee, mulla on... Mikä sulla on tässä? Mie tuu tekee ennen tuossa aamulla. Juu, just okei. Mitä helvetti, mitä sä nyt näin pienet tässä? Se on ihan jotain minimiä. Johtuu valoista. Tässä on joku juttu oikeesti. Mitä vittu? Nyt menet pelleille. Nyt sä palet. Sinä olet ihan vittu pieneltä. Okei, no nyt, joo. Okei, se olit hassus kohdassa. Huhhuh. Okei. Miten vittu, eihän sut näy edes täältä. Niin, jos luulette, että mun kameramies vetää kotiin päin, niin tässä kuulette, kuinka paljon se vetää kotiin päin. Et niinku ihan täys hessu. Mikä muurahainen siellä on? Mä teen siis silleen tämmöisen vatsalle kestävyystreenin, nyt kun on kello jo ton verran, niin otetaan semmonen nopea setti. Mutta 5 minuuttia liikkeitä perään jälkeen. Ja sit kun mä hyydyn, mä pidän tauon. Ja tää on nyt siis siihen niin vatsalihasta kestävyysosuus. Okay. Ja se, mihin tää nyt siis perustuu tää juttu, niin ihan sen takia mä teen tällaisen, että mulla on se yhdessä reenissä se voimajuttu, mikä on näkynyt videoilla. Eli mikä on ihan sama juttu, kun mä tekisin näitä muita lihasryhmiä. Ja tää on semmonen, että mä jaksan lavalla, vatsalihas pysyy sitten niin kuin jämäkkänä. Eikö sun kaikki vatsalihasliikkeet niin vähän perustu siihen, että jaksaa pitää lavalla? Totta kai, mutta siis tavallaan, mutta se toinen on vähän semmonen, niin kuin, että silloin ideana hakea sit silleen niin kuin ihan oikeesti saada palikoista isommat. Okay. Niin. Ja se nyt joku kuvittaa, että keskivartalo on paksunen, niin joo, vatsalihakset ei turpea silleen, että se vittu leviää joka suuntaan, että se vaan ne palat näyttää paremmalta. Aivan. Eli sinne vaan ihan puhtaasti lihasmassa, ja tämän idea on nyt sit vaan, että mä yritän ihan kerta kaikkiaan parantaa tätä mun vatsalihasten kestävyyttä. Selvä. Että ei olisi lavalla sit niin tiukkaa. Pitäis ottaa aikaa tätä? Onks valmista? No, on valmista. Laita vaan. Yes, let's go. Aika lähti. Mitä on se 5 minuuttia siihen? No ennen kuin mä vähän liikettä. Viisi, 4, 3, 2, 1 ja 5 minuuttia on täynnä. Onnittelut. Niin, puhu vaan. Ei, tää ei ollut hyvä suoritus. Ei? Ei ollut, ei mun mielestä. Aha. Ei, No teet uusiksi. En mä tänään, mutta siis tää on siis jossain vaiheessa meidän videolla, niin mä sanoin Pekalle väärin, kun mä kerroin Pekalle, että mä oon tätä tehnyt, niin. Että mä oon tehnyt tää 1,5 tuntia, niin siis ei.
tuli, en mä tiedä mikä aivopierro tuli. Siis ideana, että puoleen tuntiin yritän sen jossain vaiheessa nostaa. Oikeesti? Joo. Ei hitto. Mutta katsotaan, se vaatii sit sen, että pitää olla tosi hyvässä kunnossa. No onks tälle oma treeni sit vai teet se niinku ihan tälleen Tee tähän perään. aika sairasta? Joo. Oot sä laittanut sun valmennettaville tätä? No en oo tätä, ne tekee kyllä tätä kestävyyshommaa kans, mutta niillä on siis pidemmät toistot tässä, mutta en mä siis niille tuu tätä. Joo. No en mä tiedä, jos ne haluu, niin laitetaan. No uskot että kannattaisi tehdä kaikkea? No ei ainakaan suoraa puolta tuntia, kun et sä pysty. Niin. Koska nyt tossakin tuli laadukkaasti niitä vatsalihaksia 80. Kyllä me veikkaan, että niitä jaksaisi 15 sekuntia tehdä. Jaksasit sä nyt tätä. Mutta kato tässä vaan, kun tässä tulee se idea, että ne sun vatsalihakset menee loppuun, jos avas loppuun. Juu. Sit sä vaan teet sitä vastaan. Että se menee, siis sittenhän se on pitkää aikaa tuommoista nykimistä, mutta se puoli tuntia on ehkä vähän liioiteltu, että mä veikkaan, että joku, no sanotaan nyt näin, että siis se on semmoinen ihan ultimaattinen koala. Että jos pystyisi jauhaa, todennäköisesti ei pysty jauhaa. Mutta jos pystyisi vartin tekemään silleen, ettei kauheasti tulisi taukoja. Ja vielä se vatsalihakskone, mistä mä puhuin, mikä mulla on tuossa nyt himassa, niin se on vielä raskaampi kuin tää paljon. Okei. Se tulee tosi tiukka. Joo. Mut hei, Oliko sitä tässä? eiköhän me laiteta tänään tää nyt purkkiin. Joo. Mut hei, kommentoikaa, jos haluatte jotain. Ei ole pitkään aikaa tehty mitään Q&A-juttuja. Jos jotain kyssäreitä, pistäkää kyssäreitä ja pistäkää vaikka tuohon YouTube-kenttään, niin löytyy No, kaikista sinne kun parhaita. laitettiin, se on hyvä. Joo, siitä pystyy hyvin poimimaan ja sit no ei kai meillä muuta. Seuraavaksi me ollaan sit vielä taas eri maisemissa. Niin taas joo. Joo. Se on siistiä, että mekin otan innolla. Joo. Joo. Mäkään oikeastaan osaa ottaa, kun mä en tiedä mitä siellä ihan täysin on. Voi hitto, tulee mahtava reissu. Joo. Joo. Selviää sitten, että missä ollaan, että vaihdetaanko kaupunkiin vai maata vai mihin mennään. Niin, ei niin. voi tietää. Never know. Kenen kanssa ja millä mennään ja Niin. miksi mennään. Kuka ei tiedä mitään. Kuka ei tiedä. Kuka ei tiedä Oikeasti mitään. meillä ei saa mitään suunnitelmaa. Esitetään vaan, että meillä on hirveästi kaikki juttuja. Joo, ihan hirveä pläni on tulossa. Me ollaan hyvin suunniteltu kaikki tulevaisuuden juttuja. No ollaan me niitä kyllä itse asiassa suunniteltu. Ja on meillä tässä reissussa, kyllä me nyt tiedetään mihin me ollaan menossa, mutta me ei oikeastaan oikeasti rehellisesti kumpikaan tiedetä mitä siellä on. Joo, ei tiedä. Se on ihan fakta. Joo, että vähän mennään semmoiseen pimeyteen Kyllä, syöksytään. Että kyllä. Mutta hei, tää on tänään tässä. Kommentoikaa, laittakaa kyssäriä, kommentoikaa jotain viisasta tai vähemmän viisasta, ihan samaa miltä tuntuu. Ja laittakaa ainakin siitä kommenttia, että hei, miten kameraman veti tänään. Musta se veti tosi hyvin. laittakaa vaan. Vedikö oikeesti? Arvosana paljon annat mulle No, mutta ykköskymppiä. sähän teet kaikki niinku kuuluu, 10/10. Joo, no vähän ranteet meni vinoon, siitä tulee pieni miinuspiste. No, mut siis- Ei, no kyllä siitä pitäähän siitä nyt antaa miinuspistettä. No, Vähän pitää ottaa pisteet. 9,70. No niin, ihan hyvä sitten. Joo, Okei. kyllä. Joo. Pääpointit meni, että all in. Ja sit siinä mokkaisi, kun en kuunnellut sinun ohjeita painojen suhteen. No se oli joo, Joo, alkuun siitäkin siinä. pieni miinuspiste. No okei, 9,4. Joo. 9,4/10. Ensi kerran kuuntelee. Vähän luulin, että me on voimakkaammin. Mitenhän me treenaa ja heti luulee, että me voimakas. Mutta aika, Ei vittu, mulla on niin vahva olla, että kyllä tämä nyt menee. aika monella on semmoista samanlaista ongelmaa. Okei. Kyllä. Mutta hei, me palaamme sitten ensi kerralla eri paikasta. Yes. Se on moro. Jep. Hyvä, moro.